Ipsan kaikki. Tulin hankkineeksi tällaisen Flexstyle pumpun retkikäyttöön. Pumpussa on monta erilaista osaa, plus sitten löytyy valokin täältä, ja tämä on semmonen ladattava versio. Ja ihan tuohon makuupussini ja makualustan täyttämiseen ja tyhjentämiseen. Sitten niin kun katsomme, että miten se toimii. Patteri oli ihan vain koko ero symboloimaksi. Se oli AA-patteri. Ja sitten aloitetaan testi. Ja siitä sitten painetaan 2 kertaa ja sitten jäädään odottelemaan. Setti tässä menee. Makualusta oli jo valmis levitetty. Siinä se käyttyy pikkuhiljaa. Käskipä ainakin jalkapumpulta tai puhaltamiselta. Tai joltain muulta pumpulta. No jäänestä kuuluu, että ollaan täynnä. Sitten tehdään heti perään tyhjennys. Nyt joutuu vaan pumpusta ottamaan tämän täältä pois ja laittamaan toiselle puolelle. Ja sitten tuohon kiinni ja sitten joutuu vähän avittamaan. Itsellä ainakin monesti jää vielä ilmaa tänne vatjan sisään. Mutta saa niin sanotusti aika tyhjäksi. Sanoisin olevani tyytyväinen tähän.